Morjesta pöytää. Marraskuun 23. päivä. Kello on 5 ja pimeetä on ulkona, niin kuin on ollut jo tunti sitten. Treeniohjelmassa on tunnin kevyt lenkki. Ei ole mitenkään helppoa tähän aikaan vuodesta lenkillekään lähteminen. Melkein helpompaa mennä Anteron treeneihin, kun tietää, että siellä Antero on ja tietty treeni vähän kovempi odottaa, mutta kevyet lenkit ei välttämättä ole ihan niin helppoja ja pitää motivaatiota vähän keräillä. Tosiaan tänään näette, että mä tein sitten videota tässä samalla, niin jotakin semmoista muuta mukavaa siinä juoksun ohessa. Testaan näitä Asicsin Nova Blast 3. Ja sain nääkin sitä Cyclicenterin Tomikannon kautta. Näissä on FF Blast pohja. Aika tämmönen niin uusi materiaali, kohtuu paksupohjainen, ihan niin kuin jäykkä. On aina 24 kilsaa sunnuntain pitkän lenkiä juossut, tiedän mitä nää tuntuu. Ja eilen vedin reipasta, semmoista 4 minuutin vauhtista. Mulla on, se on mulla niin kuin reipasta, että ihan vielä anaerobilla siellä kynnyksellä, mutta hyvin toimi siinäkin. Näissä pohja on aika pehmeä tämä osa, mutta tämä on semmoista kovempaa, jonka voisi vaikka periaatteessa nastojakin laittaa. Nämä on ilmeisesti aika suositut ollut, ainakin tuo Mikanto sanoi, ja hyvin, hyvin myynyt tämä Nova Blast. Ja tämä on nimenomaan se kolmonen, jossa on tämä ilmeisesti vähän uudempi sitten tämä pohjamateriaali. Ei ole samaa kuin niissä ihan kisakengissä. Se on vielä kevyempää, mutta tämän pitäisi kulutusta kestää kohtalaisen hyvin. Ja nämä tuli tosiaan käyttöön ja nämä on nyt sitten tänään lenkillä. Toinen juttu, mitä ajattelin, niin suunnittelin vähän, että minne mä lähtisin lenkille. Sitten kun pyöräilin kotiin, niin näin tuolla Viitaniemen tornissa, Viitatornissa valot. Sehän on tosiaan semmoinen Alvar Aallon suunnittelema kerrostalo. Vähän niin kuin nähtävyys. Otan tämän kameran sinne mukaan ja kierrän ehkä sen tornin muutaman kerran ja saatan höpötellä kameralle Viitatornista sitten kohta vaikka lisää lenkin päätteeksi tai sitten voin tarkemmin vielä siitä niin kuin lukea. Tai no voihan äkkiä lukasta mitä netissä sanotaan. Viitatorni on Jyväskylän Viitaniemessä sijaitseva Alvar Aalto arkkitehti Alvar Aallon suunnittelema tornitalo. Viitatorni rakennettiin 57-62 vuosina ja se oli Jyväskylän korkein rakennus, kunnes toimistorakennus Innova valmistui 2002. Viitatorni on 39 metriä korkea, siinä on 13 kerrosta. Alimmassa kerroksessa on ollut liikehuoneista ja talomiehen asuntoja, parturia ja kuntosalia ja ihmiset kahvilatyyppistäkin, mutta ei täällä enää oikeastaan näitä olla. Se on ainakin oli tuossa valaistu, siinä vieressä se jääpallo kautta luistirata, niin se niinku hienosti valaisi sitä Viitatornia tänään. Niin ajattelin, että menen sinne lenkille ja tuun takaisin, niin saa sitten sen tunnin lenkin sitä kautta tehtyä. Eihän siinä muuta kuin avain on, niin ulos vaan ja kohta lenkille. Sykemittari löysi satelliit oikeastaan samoin tien, niin sitten vaan kello päälle ja menoksi. Kohtalaisen pimeetä on, niin kuin näkyy. Ihan vähän tässä luntakin oli jo, mutta se on melkein sulanut pois. Pikku pakkanen kuitenkin ollut tässä jo useamman päivän, koska viikon talvi tulee ja ei siinä mitään. Tämä on talvisen tuntusta kaikin puoli. Se vähän kun menee pakkaselle, niin heti tuntuu kylmemmältä ilma. Pikkasen saa enempi laittaa vaatetta, mutta oikein pitkiä kaaselta vielä viittis laittaa alle. Tuulihousut, missä on kevyt suoja sisällä, niin tällä kelillä aika lailla
sopiva vaatetus. Perinteistä takapäin kuvaamista. Meitä on ja miten hyvin kamera kuvaa. Otetaan tähän ohijuoksuun vielä Taulumäen kirkko. Kirkon valaistus mukaan. Katsotaan miten tää kamera saa sen taltioitua. Mennään tonne lyhyt pätkä ja sitten käännään poispäin. Tosiaan en tiedä miten hyvin tää kuvaa pimeessä tai hämärässä. Onko tärinää? Mikä he sullin aika on? Saako tota sen riittävän korkeaksi, ettei tule näitä tärähdyksiä? Tämmönen pitkä lähestymisvideo. Tuolla suoraan edessä näkyy Viitatorni. Siinä on tota tuo jäärata, siis luistinrata, teko jäärata vieressä. Ja siinä on hyvät valaistukset, niin tuota Viitatornin valkoiselle seinälle heijastuu ne valot aika hyvin. Ja asuuta kaupungilta päin katsottaessa näyttää, että Viitatorni olisi valaistu. Näin sen, tota, kun töistä pyöräilin kotiin, niin näin sen. Ja ajattelin, että siinäpä hyvä aihe videolle. 5 kilsaa kohta juostuna. Ei tarvitse muuta kuin kiertää torni kertaalleen ja sitten tota melkein lähteä takaisin kotia päin. Lenkki olisi suoritettuna. Siinä suoraan edessä on Viitatorni. Kiertää se ympäri. Tää ei mitenkään erikoisemman näköinen kyllä oo. Mitäs täällä? Tää kautta. Täällä näkyy torni vähän paremmin ja mennä pikkasen kauemmas, niin saattaa näkyä vielä hienommin. Tuo takana tosiaan 13 kerrosta, kun siinä on tuolla noin vähän puita ehkä edessä. Viitanen liikuntapuisto on tosiaan tuo luistinrata kesällä Tekonurmikenttä alueen nimi. Siinä luki ihan selkeästi. Kutonen tuli nyt, että melkein voi takaspäin lähteä kotia kohta juoksemaan. Täällä tosiaan näkyy luonne hienosti toi Viitatorni. Alvar Aallon suunnittelema. Hyvä valaistuskin. No miten hyvin kameralle tallentuu. Sieltä tota luistin rata valmistuu. Ennen kuin aikaisemmin on luisteltu, mutta nyt ainakin pistetään kuntoon. Ilmeisesti siinä tota ihan nämä pikaluistelijatkin Jyväskylässä joutuu reenaamaan. En tiedä, onko sopivan kokoinen vai vähän liian pieni sitä harrastusta varten, mutta Viitaniemen teko on jäärätä kuitenkin kyseessä. Nyt ainakin hyvä lähestyminen tänne
Viitaniemen viitatorni. Puita kyllä vähän edessä taas. Ehkä aika hyvin. Se Jaroslavin aukio tuo edessä oleva pieni aukio on näissä siitä tästä näin. Pysätetään kello ihan hetkeksi. Tässä on joku patsas ja pieni suihkulähdekin on tässä. Näköistä täällä suunnalla. Siinä on viitatorni vielä kertalle kuvattuna. Kerroks lähden takas tätä kotia päin. Marraskuinen lenkki losahti vaan 12 kilometriä 141 rannesykkeellä. Tuossa oli keskivauhti 446. Siinä oikeastaan päivän lenkki. Ajatus, mikä toi tuossa loppuvaiheessa mieleen, niin oli, että lenkkeily on huomattavasti kivempaa, kun on joku ajatuskin siinä. Eli jos joku tavoite, lenkin pituus tai jotakin muuta vastaavaa, vaikka näin marraskuun, niin voi ollakin vähän raskasta lähteä lenkille, on pimeetä. Mutta näillä mennään ja kohti juoksukautta 2030. Jos joku jyväskyläinen katsoo tätä, haluaa lenkkikaveria 5 minuutin vauhtiin tai alle, niin voi ottaa yhteyttä.